Ja tällä kaukovedolla Oulu Elex tekee 9. pisteen ja tilanne on Helsinki Harpsia vastaan 9-19. Thank you.
Ja näin on tämän ottelun Oulu Irish Elks Helsinki Harps. Loppuvihellys kuultu ja lopputulos suurin piirtein 9-19. Ja nämä joukkueethan ovat kohdanneet aikaisemmin Helsingissä ja tämänkin ottelun Helsinki Harps voitti. Näin ollen voitaneen tulkita, että tässä juuri jaettiin tämän vuoden epävirallinen Suomen mestaruus Helsinki Harpsille. Ja tämän voiton kunniaksi jaetaan myös muhkean kokoinen pokaali. Helsinkiläisjoukkueelle ja the victory trophy will be presented by Ambassador of Ireland in Finland, Herra Mr. Donald Donan. Ja sillä aikaa minä kiitän teitä, arvoisa yleisö, tästä tapahtumasta. Toivottavasti saitte uusia elämyksiä. Ja tavataan teidät kaikki taas urheilukentän laidalla ja katsomossa lajista riippumatta. Irlantilaisfestivaalit täällä Oulussa jatkuvat ja niistä löytyy ohjelmaa netistä. Oikein hyvää viikon vaihteen jatkoa teille kaikille.